Tervehdys rakkaat katsojat. Tänään Santtu tulee kotiin tänne näin pyörimään, joten mä lähden hakemaan pizzaa, koska Santtu tulee pian. Ja muuten mä tilaisin pizzaa, mutta meillä on täällä ovessa tämmöisiä etukuponkeja, joilla me saadaan semmonen halvalla. Ja siinä on, ja tuolla on Burger Kingin kuitti numero 69. Kelakkaa. Aika hassu, kun se on se seksinumero. Ja kun me päästään autoon, meitsi kertoo teille tarinan kananmunapedofiilistä. Näin. Joo, multa on aina pyydetty jonkin sortin ajeluvideo Mondeolla. Mutta mulla ei ole olemassa ollenkaan GoProt enää, kun mä myin sen, kun mä hommauduin eroon tosta Chromista. Niin mä en oo ikinä tiennyt, että miten mä tekisin sen. Mä vaan, tää on nyt kiinni tuolissa, kun mulla on tommonen ihme kiinni. Mut mä kerron teille nyt, rakkaat katsojat, tarinan kananmunapedofiilista. Eli surullinen totuus on se, että mä saan huomattavasti enemmän huomiota miehiltä kuin naisilta. Varsinkin niin kuin homomiehiltä tietysti. Sieltä tuli eräänä päivänä semmonen p***un. Sen naama näytti ihan kananmunalta. Ja se näytti yhtä aikaa 12 ja 25-vuotiaalta jätkältä. Ja se tuli vaan kysyä multa tyyliin, että milloin viimeksi oot runkannu? Sitä on se, mitä p***ua jätkä, mitä p***ettiä. Ootko bi tai homo? Sitten sanoin, oon hetero. Ootko heteron ja homon väliltä? Ja sit se ei niinku millään vittu uskonut, se vaan koko ajan jänkä vastaan. Siellä on helvetin hieno Fort Mondo, samanlainen kuin tää, mutta musta. Vänkäs vaan vittu vastaan, että miten niin et muka ole homo? Ja sit se just laittoi koko ajan jotain. Ootko runkannu milloin viimeks? Voidaanko runkata yhdessä? Mutta aika huvittavaa. Ja selvisi, että se on 15, niin en mä kai silleen niin kuin, en tiedä mitä laki sanoo, silleen ihan täysin, että kun suojaikäraja on vähän semmonen kiikunkaakun, että onko se edes laillista omoilla semmosen kanssa. Tää ei oo siis tosiaan eka kerta, että yksi päivä semmonen samanlainen kananmunan näköinen jäpä Britanniasta. Mä en tiedä miten se löysi mun snapin, mutta se tuli Britanniasta häddäämään mut ja kyseli just samanlaisen, että when was the last time you masturbated? Mutta tää nyt on, kuten huomaatte, vetin mielenkiintoista kattella, kun mä ajon. Mä en tiedä, miksi kaikki on pyydellyt tätä ja mä en tiedä yhtään, miten wasabi leikkaa tän ja miten nämä äänet kuuluu ja näin edespäin. Mä saatan joutua tekemään tähän semmosen voiceoverin, jos tosta mikistä ei saa mitään selvää. Mä joudun ton, kun mä käytin ostaa Alisalista virtalähdettä, niin, mulla oli siis toi kamera vaan, kun me oltiin käyty V-partin kanssa kuvaa, niin mä vaan heitin sen tonne takapenkillä ja ajattelin, että ei sinne nyt oo kukaan istumassa, että miksi ne istuis kukaan. Mut silloin kun mä mentiin ostamaan sitä virtalähdettä, niin siellä sato kaatamalla vettä, niin se jätkä tuli tohon takapenkille istumaan, niin kuin näyttämään sitä, että siihen virtalähteeseen ei mene vettä. Ja mä unohdin kokonaan, että mulla on kamera ja mikkiständi tuolla, niin se mikkiständi halkes ja se on nyt ilmastointiteipillä kiinni. Et mulla on uusia tulossa. Itseasiassa mä en tiedä mikä juttu se on, mutta Alisan äiti, kun mä olin Alisalla, oli niin mukava, että se vaan tilas mulle niitä lisää netistä. Niin kuin mä olisin kyllä itekin tilannut niitä, mutta se vaan pisti tilaukseen. Ei voi ymmärtää. Mä en tiedä yhtään, miten hyvin toi kamera näyttää. Näyttää kyllä siltä, että se näyttäisi aika hyvin. Siltä näyttää, että hyvältä näyttää. Näin. Interpizza. Sori, jos nää vaihteiden käyttö on vielä vähän tämmöstä huteraa, mutta ei oo tosiaan kauan ollut korttia. Jotenkin tälle ei oo yhtä kovaa semmoista hinkua ajaa kuin mitä kaksipyöräisillä olisilla. Ei vaan oo sama asia se autoilu ja kevari kautta mopo. Tää on vaan paljon tylsempää. Mutta me ollaan nyt kauniisti parkkeerattu tähän ja me käydään hakemassa pizza. Hihi! Siellä on pizza. Eikö ookki Olavi? Olavi on heti ihan iloinen, kun on ruokaa tarjolla. No, tää on pekoni, kana, tonnikala, eli ei mitään kasvispaskaa. 5/5. Santtu tuli just sairaalasta. Siihen tökittiin 10 reikää neulalla. Joten mä käyn kysymässä, lähtisikö Santtu herkku väliviiva ostoksille? Syy läppä. Santtu! Lähdetkö herkku ostoksille City Markettiin?
Jos mä syön eka, niin voidaan lähteä sitten. No niin Santtu, mihin me lähdetään? Lähdetään käymään kai kaupassa. Missä sinä Santtu olit tänään? Sairaalassa. Mitä siellä tehtiin? No kiusattiin mua. Paljonko sait elinajan odotteeksi? No... Kauanko elät vielä? Ei se nyt... Vittu. Mä nyt vielä kuolemassa perille. Eli siis... Ostettiin pirkkapurilaisia. Tämmönen pirkkapurilaista paakeen. Montako pirkkapurilaista me ostettiin? Ainakin 2. Kolmas. Ja siinä on... 4. 4 ostettiin. Joo. Sit pullaa. Ja mitä kaljaa tää? Se on Saariosen laatikko. Maksalaatikkoa kai. Ei oo maksalaatikkoa, se on spagetti. No jotain paskaa kuitenkin. Ja sitten mustaa makkaraa, koska se on alfoilla. 2 pussia hotrottia. Mikä? Miten se pitäis lausua? Se on teille 2 pussia nää pirkkapurilaisia. Mitä muuta me ostettiin? Ostettiinko me muuta? 2 hot rod pussia, 2 pussia pullaa, mustaa makkaraa, Saarioisen laatikko ja 4 noita hampurilaisia. Ei me kai muut ostettu. Joo. Ei kai siinä. Onko hyvät mätöt? On. Tervetuloa katsomaan Juson AMRSS-striimiä, missä me avataan Hot Rod Chips. ASMR Hot Rod Chips. Täällä on